Raamatun virsikirjan aikoihin tatuoivat rakastavat viisaat ihmiset. Pelkoa ja pelastusta nosteltiin kadotusta pienen ihmismielen syvyksiin. Pelottavaa, arvokasta, kaunista ja kammottavaa, jotain josta ei voi jäädä pois. Kuka mä oon? Kuka puhuu isäni suun? Avautuu. Ei mua oo. Ei mua jää. Jää vain yö. Valoisa yö. Totesi jo vanha kansa, jätin seurakunnan veisaamaan. Löysin lohdun laulamalla vanhan tutun taivaan alla, paljain jaloin ilman Jumalaa. Kaikki yhtä, yhtä kaikki ääni kaikuu sisälläni, jatkaa samaa vanhaa tarinaa. Kuka mä oon? Kuka puhuu isäni suun? Avautuu. Ei mua oo. Hyvää jatkoa!